No niin, täällä sitä ollaan taas. No niin, mikä se on ollessa? Metrolta kävelin tänään kotiin. Olis mun teet. Tiskitalo vielä tiskaamatta. Täytyy ensin tiskata, että mahtuu laittamaan kahvia ja teitä. Niin että tällaista ihminen elää omaa elämäänsä ja tuskin se ketään kiinnostaa. Kukin tahollaan ja kukin omissa puistaan. Tämäkö nyt on sitä omakohtaisuuden ihmettä, mitä sanot? Se oli nopeasti tiskattu se.
No, olettehan te täällä vielä. No nyt sitten laitetaan sitä vettä vedenkeittimeen. Tämä on hyvin toiminut tämä vedenkeitin. Tähän iso mukiin mä laitan pussiteetä. Ja näihin kahteen mukiin mä laitan pikakahvia. Että hyvillä mielin eteenpäin. Vedenkeittimen kohina. No niin, nähdään taas.